I suppose if you really don't know, I'd be remiss if I didn't at least explain the basics. You see, when a lady and fellow find each other rather nice, well, rather more than nice, they will occasionally, well, they'll... Oh, this is nonsense. I'm the mayor, for the seventh sake. I can't be bothered to chat all day about... Niin, mä kysyin siltä sekt, missä käsitteet sex. Okay. And bees, when she's under the seats, let's change some. I met your pet, Maxine. Maxine, what in heaven's name are you? Oh, you mean the mongrel that's always skulking about the place? I spent months trying to teach that wordless hound how to fit. And it sat through every lesson looking at me like I were an idiot. Man's best friend, my eye. I've always been more fond of cats myself. Se on inho siinä istuskele. Täällä voisi ilmi antaa sen elfi, mutta ei varmaan tästä. Do you have any work for Three of Sailors? No, not. All my clothes are in fine condition. Joo, mä saan tarpeeksi tästä jatkosta. Anteeksi, eli mä saatiin quests. Tuo on kyllä aika tuommoinen niinku paksu vyö rupesin kattelee tällä meidän uusimmalla followerilla. Sä haluu jutella? Oletko sä nyt täys? Nyt sun täytyy heittää tommonen Muhammed-aksen. Allah Akbar! Allah Akbar! Interesting devices. These pygmies among pyramids. They may be small statues, but their potential is gigantic. Deceivingly clever. It is trail all demonic machinations. Yes, demonic. So very obvious to the trained eye. These apparatuses have been forged among the voids of the outer realms, where the light of stars does not reach. You do well to treat them with the utmost care. Perhaps it would even be for the best if you sling them into the reaches of infinity that surround the shelter plane. Better safe than sorry. It is an uncommonly trite thing to say, but it applies to all things demon-dreamt and devised. But... Huh. Ai niin, juuri on demonin tekemiä näppäriä. Nää meidän teleporttipyramiidit, sen takia se... Ai tää ei dikkas siitä. Ei, seuraavaksi varmaan toi meinaa, että ne on noita demoneita, ne... Ne toi... Se chick-jacks ja se toi... Onkin varmaan. You're looking a gift horse in the mouth, Jahan. These pyramids are a wonder and we'll use them to our advantage as much as possible. Nyt tulee kolmen battle. Ei tää rupee kitisä vittu joka asiasta. Vittu, lyödään sitä naulaa johonkin takarajoon. Oh, vitsi. Tekis mieli pelata, totta kai tää sanoi, että oh my god, these are the Satan's devices. Niin. Mut sit täällä on, oh this is true, Chick-Chack is very nice guy. This is very good. How I pity you. You have a mouth, but do not taste. Eyes, but do not see. Ears, but you do not hear. So let me state this clearly, Hunter. That you must always remember, always, that when demons are in play, you are the hunted, and that it takes stupendous cunning and strength to escape their snares. The very moment you are certain you have them in your grip, that is the moment their traps spring, and it is the grip that shatters your soul.
dueling with demons is like playing chess against an opponent with queens for pawns. They sit and grin while your pieces slip in the sweaty fear that drops from your... brow. Well, fuck you, Jamal. Claudius, Marcius, Claudius. Shut to the head. Mitä me nyt haluttiin tehdä? Me haluttiin... Shipmanin kanssa jutella. Tai me halutaan me... viedä se amuletti siellä. Niin, voidaan mennä. Tuossa vieressä. Ohjaatko nyt molempia samaan aikaan? Joo. Maalaatko sä ne? En. Vai se toinen seuraa sua? Kumpi seuraa kumpaa? Ai. Okei, no se on kyllä huomattavasti helpottaa. Tää varmaan niinku battle-tyyliin niinku kaikkein paras tämä, mutta toi... Kyllä varmaan joku Thief Hunter tai joku... Täytyy katsoa. Mä sä dumpas. Se on kiva. Here I wait to see in the dark, but the stab shall bring the light, minister to death. And that is what I want to see. About the assistance you ask of me. Yes, have you made the orc feel the black and biting cold? Sent her toward the gangling crib of the greedy crave. Here you go, victorious amulet. Yes, so it is, so it is. Oh, here we expo. By Angus. Tämä on New School-peli, niin ei se mene kato sun. By Angus the Impalers, koska Baldur's Gate's meni. Mitä vähemmän sulla oli hengistä nopeimmissa. If they were at stake, you have done well by me. Oh, Ravager of Khajuldakar, the last of their line is dead. The House of Khandabum has been avenged. Sweet flowing blood, the quest of decay is at an end. My wealth is yours, my life is death's. By the hollow sockets of the Voidwood Eye Gouger, I bid thee thanks and fund well. Ei me raidettu tätä huonetta vielä vissasta. Oh, tää on one-handed oksa ja timangi. Toi jos me seivaan. Fuck! Toi oli puhuttu. Seivaanko? Joo, seivaan. Quick save, sukkespool. Ei me noit muita saada kaivaa. Ei me saada sinne mennä. No. No, nyt meillä on toi muuli. Tai se oli joku... warrior muuli, vain se kantaa sen emoa. Tui. Tietenkin toi... tankkiakin olisi ihan kiva. Niin, periaatteessa. Okei, okay, niin. Kun mä en todella... Kun sä vaihdat jossain vaiheessa two-handeriin. Näin, no. Niin sitten ei tulisi tota... Ei oikein niinku... Sitä surroundia niin herkästi. Niin, niin joku ketä pitäis muussa, se on ihan totta. Hei! Harbour. Okei. Tuuks tän, jos se hyökkää mun kimppu? Ootas ihan pieni. Ihan pieni sektoidi. Ei sit koskaan tiedä, paskia sitä koskaan. Ei vittu, vielä kello tulee kohta 8. Muistat, että mä käyn se kauppasen. No... Mitä se vittu, se Mikakin meinas? Meinasko se tuttaa? Vittu, kun mä en tiedä. Bye. Missä sä olet? Heitä pyramidiin vaan naamaan. But it's Satan's device. Yes. Joko seivaan? Joo. Combat.
Hoi sailor, how you're enjoying the fresh winds of Sicily? What do you know about the staff of Pergamon? Ah, the Sicily's worse than a rooster, crowing all around town and about matters he ought to know are better kept quiet. Well, if you know about the staff, I suppose you are know it's gone without a trace. For my part, I haven't a clue where it could have gone, overboard, stolen, or vanished into thin air. Though I'm quite eager to see it returned, I've got a reputation to uphold, you know. Wouldn't hurt to ask some of my men. I tried myself, but sailors tend to be a bit tight-lipped when they're afraid of getting one another in some trouble. Seamen's code. Oh, you know, not so rat out a fellow sailor. Niin. Is this okay, yes. Kysytäs näiltä. Jutellaas näiltä sit näiltä. Valastavilla miehillä. Those are some mighty fancy boots you got there, typical landlubber. What do you know about the stuff of Pergamon? Was too busy dodging fireballs to notice anything myself. But ask around a bit. Could be one of the other men spied something I didn't. Pääs ylös, musta puhutaan, että... Ohoi. What do you know about the staff of Pergamon? Now that you mention it, I noticed Dietmar, a fellow merchant traveling with us, carrying a sealed box off the ship during the attack. At the time I figured he was just escaping with his personal effects, but it could have well been the staff you're talking about. Do you know anything about certain Dietmar? Well, sure, I saw him slip off the ship, but I haven't a clue where he could possibly be now. Captain Conrad's the man to ask such matters. One of your men saw Dietmar make off with a package. What? That weasel has it for sure. But I'll tell you this, I didn't speak of that staff or soul on board. If he's the one who took it, he must have known it was the ship before stepping on foot on her decks. I'm sure he'll make a run for it, probably by boat. I'd look for him on an out-of-sight beach somewhere. He's probably there now, trying to launch a vessel in private. If he hasn't already escaped, that is. According to the Dietmar, probably trying to launch from one of the secluded beaches in the area. Inventorias yksi juttu, meillä pitää koettaa. Secret unlocked. What was that? Mapissa jossain tuli secret. Secret lair on tuo, mutta en ota mitään muuta. Tuli secret unlocked. Aha, tuolla ylhäällä näetkö sä? Hidden mode. Tuolla oikein, ihan ylhäällä. Mulla ei kato secret treasure map. Kato tuolla, joo. Inventaarius. No niin, täytyy muistaa se kerää. Mä ostin sen, oli 100 000. Toi secluded beats. Se on joko tossa, missä me tultiin alhaalta ja sitten se on ylös vasemmalla. Pitäisikö me mennä rantsoa? What is your take on this? Joko me juteltiin sille... Mikä sen on? Ketään hän. Katsotaan mitä meillä täällä on. Evelyn. Mikäs täällä? Lighthouse, sheep. Joo, ei meillä ole muut kuin kittilauvo. Ei me, meidän täytyy melkein nyt lähteä. Bye. Se on se paikka, missä me oltiin raikon. Nyt kuule, meidän melkein täytyy lähteä tonne. Täytyy lähteä. No, mennäänkö me sitten tonne Northiin? Teleportilla vai? Eikö mennä beachillä tästä, kun se jätkä pitäisi olla jossain beachillä, niin tää on vähän niinku... Okay. Is this... Can we go here? Halt, these gates are remain closed at all times. Wait a second. Well, I'll be a little ready, uncle, the source hunter. Open the gate, please. Lol. Mm.
I is very imp. Yes. Sat saving. Not mine. Mä olin just sanonut, että seivaa ja kattaa tuo heti luotteen. Jee. Oho. Sat horn. Always horny. Require strength. Täällä horni edessäis. Such hair. Such dead orc. Oli kauhean battle. Mikäs täällä on? Is a ship. Such ship. Näis paikoissa yleensä parhaat luut. Jep. We are in the water. Nestes. Mikä se oli? Joku on sitkenä. Sad, sad, orc is sad. Away with your weapons! Away, leave an unblocked to moan in peace. What are you doing here? I don't want to fight, I ain't after no fancy stone. Tuossa on rumaa muuten. I just want to bury these bodies the traditional way. In the least I could do for my dear brother Oggy. Oh, he was such a dear lad he was. We wanted to see the world, but we saw... What you do? So next to nothing before he was called to serve an old mother in the afterlife. What's the traditional way? In our village, a poor Oggy will never see it again. Tradition goes that a warrior should be buried with his best armor, so he can defend himself in afterlife. Noni, ei muuta kuin raidataan kaikki korpus. Brognar. There weren't so many spoils after the battle, but I managed to give Oggy the best set, a proud send-off for a proud soldier. Tiedätkö, että mulla ei ole nyt sympatiaa kyllä yhtään. Level 6, hyvä, ei liian paha. A grave. Ajattele, kato, tuijota tätä sun äijää ja mieti. Joo, sen mä vaan sanoin, että sitä mä teinkin. Sillä on niin mustat silmät, että... A grave will a full set of... Will? A grave will a full set of hand-picked armor, eh? Will? We've got to know its location. Kun jatkaa niin rumaa. Mä otan just ämpäri vittu muuta. I second that his brother abusing that arm now is gone to the grave. Absolutely not. It isn't worth causing that orc so much grief. What? Are you an orc lover? You... You want a location of Oggy's grave? Now what use could you of for that, small bones? Keep puttering about it and I may have to call over my friends from up the beach to deal with you. Hand me my shovel. First one to strike gold buys dinner. On the western beach, a grieving orc told us he buried his brother with a full set of armor. Löysitkö sä jotain lumps of sand? Jotain toteaa meihin. Ois voinut kysyä siltä tänään. Täällä on tortsei. Oh fuck! Mitä löytyy? Räjähtikö joku vaan? Räjähti. 110 damagea teki. Äkkiä vettä. Mikä vittu siinä oli? Ei helvetti, en mä uskaa mennä mihinkään. Täytyy hiilata. Miksei mulla on nyt oo prokannut se, sitä lakijuttua, kun mulla se jo kerran on? This is very strange. These footprints are enormous. What kind of behemoth?
could have made them. Toisiko kerkeämme? No, tässä... TP-tä tähän mä uskallan pitämällänä. Itse asiassa me ohitettiin yksi juttu täällä. Mikä me ohitettiin? Yksi äijä. Oh, Mysterious shit. Stranger. Well, hello there, and who pray tell might you be? Mitä on itse asiassa? Tehty. Most recognized as a source hunters. And who you are, nigger? Oh, let's just say I keep the place in check, tidy up. I'm no one important, really. I've learned to appreciate anonymity. And forgive me if I prepare to distance myself from any possible mishaps and adventures can cause. Quite unpleasant to get involved, authorities knocking on your door in the middle of the night and so on. It sounds like you've had some bad experiences with adventurers. Forgive me if I generalize, but some of you lot are as crazy as they come. I once thought you a quiet sort, but over the years I came to realize that about one in ten is downright dangerous. Lock up behind bars, paint the key blue and toss it into the sea. Now I can't help but wonder, are you cut from the same batty cloth? Why have you come here after all? What's the point of it all? I come here to solve the murder of Councillor Jake. The mysterious stranger gives you a long look, and after what feels like a vast eternity, nods. Okay? Motherfucker! What a cunt. Ok, eli toi joo. Semmonen. Save. Mulla jäi vähän sen toi noit dialogeit. Kattovat sieltä vähän sen ko. Ois päättynyt varmaan samanlaisesti. Mä luulen. Katotaas, ootas mä kokeilen yhtä juttu. All that digging and there's nothing. Kolme kertaa all that digging. Mä kysyn täältä näistä totemeista. What are the totems? In our own town, we honor the dead by decorating their graves with whatever material we have. In this case, that wood. They look like a fetching Dutch thing. Elikkä ne on grave way. What stone do you mean? Huh? Don't play dumb with me, small bones. You know as well as I that your little city here won't be rid of us orcs till my kind gets that fancy shamsy bloodstone you got in yonder cove. Kävit on bloodstone. Millä tässä kaivetaan? Usetetaanko sitä vastaan? Mitä? Toi ei tykännyt, että mä kaivin. Toi ei tykännyt. Ei. Miten se ei sit nähnyt? En mä tiedä, se oli varmaan... En mä tiedä. Se oli toisin päin silloin. Tai sit osuiko sä tohon ihan tohon toteemiin? En. Klikkasin sitä toteen. No. En klikannut. Mä kaivoin ton toisen silloin, kun sä juttelit sen kanssa, niin se ei huomannut. Mukava sit. Joku sillä se on pakko mennä. No, antaa sillä turpaa. Ei sillä ole 300. Noinko tykkäät? No. No, mä en tiedä, ei sit mitään virkaa. Vai? Ei, niin. No, nyt sä ainakin hyökkää meitä, niin we must defend ourselves. Blind failed, aie. Mitä rolli? Ei tää kerro rolli.
Crippled. Älä nyt viittii. Tuohan kanssa kusen kanssa kaikki noin. Movement miinus 84, AP recovery miinus 4. Joo. Kleaan se. Chilled. Mitä se tekee? Tuo ei näe. Oi, sorry. No problem. Jos siihen vasta äsken, että hitto äijä on tossa verilätäkes. Tämä mä oon ottanut sitten. Eikö sä ottanutkaan? Joo. Mikäs tää on? 34. GG one-handed weapons. Miinus 4 tai recovery. Mä imentän 61. Ei, sun täytyy nukea sitä sieltä, mä koitan pysyä elossa tässä. Mikä ei ole kyllä kovin helppoa toin Kriplen kanssa. Mutta kun niitä pottuja ei tullut. Se toi resistaa, on resistänyt 2 blindia ja 2 tunnia putkeen. Katsotaas mitä mun sanoo. Nonne. Okei. Okay. Se kuoffaa potiaani tässä välissä. Toi... Mut se ei onneksi ole joku kerran. Ei mulla riitä action point seuraavaksi hiili. Fuck! Blind failed again. Eikä mun riitä varmaan teleporttiin 8 pojota. Vitun kripple. Kaks vieläkin kaks? Millä se voi vielä 2 kertaa olla? Kyllä mä olen tässä... Yes! Hyvä. Yhden turnin, mutta se on oikein hyvä. Pysy tekee mitään. Miten sillä on noin kauheat resistanssit? Tää se nyt make any sense. Anna paukkoa vaan. Mä hiilan itteen tän seuraavaksi. Onks se nyt stunned? Ei enää. Mut... Onko toi järjestys toi, mikä täällä ylhäällä on tuossa hamisen? On periaatteessa joo. Periaatteessa. Mä koitan nyt stunnaa uudestaan. Stun failed. Mun pitää suojaa hiiliin. Neljä ei paljon. Voi vitun kullipääkel. Ei voi sanoa. Tai se lyö, se tappaa sekunnista. Ja. Mitä? Ei muka toi ollut lätäkäs. 3 AP:t. No mene tohon rannalle. Rannalle, kato. Vlyps. Voi voi jaa. Nyt tarvitsis... Vitun kripple kyllä. No jos ihan kuolee, niin antataks sen kuolla? Kyllä nyt... Kolmen äksen pojo olis ätäkki. Mitä vittua? Old male armor. Ei se kyllä mitään tiputtanut käsit. Huhu. Jahankin selviytyy. Olis vähällä.
Vittu mitä kello on. Seiva. Joo. Mitäs käyssä kaupas vai kulli? Tässä räjähti. Juoksitko sä mistä? Pääseekö sieltä? Katsotaanko tuolla joku saare? Kato, siinä on. Näetkö se? Joo. Nää on leveä kuin tosi kaikki. No harjoitellaan vähän. Harjoitellaan mun kriplee 1000 kertaa ja... Kaikki on siellä vansattaa edellä vuoroa. Oho, ja sit siellä on joku eliitte samaan. Samalta rumaa. No, otetaan kunnon dössi tähän vaiheeseen. Sillä ei kyllä paljon HP:t, että... Mikä mulla nyt joo? Häh? Se on kato, sä oot surre. Ja flanker jäi ennen. Mä ajattelin, että... Hyvä, kun mulla on kaikki CD-kivääpää. Eipä sillä mennä hevosumilla. Mä oon muuten aika vitun turha tässä. Joo, ei mua haittaa. Vittu, 34%. Ah. Meillä on pakko kiteä näitä. Mut 3 leveliä on tässä pelissä aika paljon. Ei se tarvi edes noit warriore. Noin 2 tappaa meitä. Kuka sä makaa? Mitä vittu? Ylös! Tää on kyllä... Oh no. Blokket. Seläst blokket. No joo. Tässä on kavereja muutama. Jätkäkin on siellä vielä. Se kävi nopeasti. Tai mun täytyy käydä kaupassa ja tehdä ruokaa ja tämmös, niin otetaan tähän joksikin aikaa paussi. Joo, ootas hetkonen. Otetaan loadi, et mihin me jäätiin. Eikö se oo toi quick save 1? Joo. Load. You will lose all. Yes. Ja sä käyt nyt kaupassa vai? Sä voit se Mikakin tulee tähän, niin täytyy kattoo ne. Jep. Onko
vaikka soittelas uudestaan. Eps, morjes. Moro.